sitten joo. Pikkukakkonen näyttää tältä. Olisi aika hitoon siivoaminen tuossa. Tuossa päällä. Tämän kotelon pohja oli kertynyt sitä hienoa metallimujuu. Liettynyt sinne oikein piukkaan. Sama täällä. Täällä. Ronkan portaalipyörästön kotelos. Tuolla noin juurikin tuolla. Missä se rautahilu oli. Täällä on varmaan käynyt kyllä tosiaan joskus joku laakerivika. Vaurio. Kun tässä portaalipyörästön isos rattas. Täällä on ulkoreunalla röpeilön jälkeen ihan huolella. Eli siellä on varmaan ollut niin kuin se on ollut tuolla laakeri vähän rikki tai väliä. Toi pyörän napa-akseli, vetoakseli, millä nimellä missäkin sanotaan, että rengas on ollut hiukan vinos. Silloin tämä ratas on ollut vinos. Tälleen. Ja sitten kun toi veto, jarruakseli, alennusvaihteen syöttö, akseli. Kun tämä on ollut suoras ja vastapari, kun hieroo siihen tolleen noin, niin sieltä ottaa niin kun piikit vaan täältä ulkoreunalta kiinni. Siinä nyt olisi muuta kuin enää koota tuli paketti ja nostaa paikalleen. Täällä on sitten semmoinenkin hauskuus, kun tässä jarru akselikin sanottu, niin täällä on kakrivin kartiokuulalaakeri. Ei kartiokuula, kartiorullalaakeri. Kun kääntää pikkasen liikaa, niin sitten sieltä rulla hiukan murpahtaa ulos ja se ei tahdo kääntyä enää takaisin. Perhana, kun olisi tullut tämä jarruakseli, niin Stefa silloin hokat tuottaa samaan. Olisi tämänkin saanut vaihtaa. Toi tämän vetoakseli, jarruakseli. Sisäpäin Stefa vaihtohan sitten. Tuolla on Stefa tuolla. Tuolla. Perällä pohjalla tuossa laipas, mikä on kolmella pultilla kiinni, niin siellä on Stefa kans. Mut sen vaihtaminen edellyttäisi kyllä varmaan sen, että toi portaali sisemmän kotelo ottaisi kans tuo kokonaan irti, eli hytin korvake irti ja semmoista. No, täällähän portaalissa on omat öljynsä ja vaihteessa on omat. Siellä nyt pieni vuoto haittaa suuntaan ja toiseen tuolla sisäpää Stefas, se nyt vaan hillittää sen, ettei se ihan kuivaksi ole päässyt toi. Esimerkiksi jos ajatellaan, että kynnetään pitkää sarka-auroilla, traktori on koko aika niin 20-25 senttiä tuonne oikealle päin kallellaan, ettei toi valuu niin tyhjäksi kuivaksi tuonne vaihteiston puolelle. Että siellä niin säilyy öljyt niin kallellaan ollessakin tuolla portaalipyörästössä. Niin joo, tossa piti muuten tästä Stefasta joku kysyä. Tämähän on tämmönen. Täällä on näkyy tietysti hito huonosti. Täällä on ihan vaan tommonen pari pyöreitä palkoa. Ja ulkopuolella on tämmönen huuli. Kurapaska tiivisteenä. Ettei tänne tämä huulihan hinkkaa tonne. Kaikeni tonne. Tuonne tasopintaan vasten. Ja tuota, teviä putsia.
paremmin. Tää onkin vielä vähän paskanen. Niin hinkkaa tonne, mikä estää sen paskan pääsyn tuon varsinaisella öljytiivisteelle. Kai se on edes oikein kokoinen. On vissiinkin, juu. Joo, ei siinä olisi enää muuta kuin koota tuo sitten tosta noin. Alennuspyörästö, tää portaali. Portaali on alennuspyörästö, panio, ronkka, akseliputki. No ehkä ei tähän nyt akseliputki niin sovellu nimitykseksi. Ehkä ei paniokaan, mutta ne on alueellisia nimetyksiä tai nimiä, kutsumanimiä osille, vaikka samaa hilpukkaa tarkoitetaankin. Taka-akseliputki, takasilta, panio, portaalipyörästö, mitä niitä onkaan missäkin päin. Toi nyt pitäisi tuosta koota ja ruvet nostelemaan paikalla. Sivel tonne liimatrakkoon, tiivisten lakka. Tää muuten olikin, tää oli helppo putsata toi tiivistepinta. Siellä oli jotain kirkkaista silikoonia. Se ei tarvinnut muuta kuin vähän jarrukliineriä siihen suihkin, niin se rupesi käpristelemään ja sormen kanssa tai ihan pelkästään paineilma puhaltelemaan, niin lähti kutakin kaikki pois. Pariin kolmen kertaa on jarrukliineriä suhauttelin. Se on kaikki se kirkas silikooni, mitä liian mahdollisuutta saniteetti silikooni, mikä ei kestä öljyä, niin jotain sen tapasta oli välissä. Se oli aika helppo putsia. Joo. Tämän paikalleen nostoon tarvitsee kyllä ottaa toi norsu, moottori nostin. Siinä on vaan toi perhana supermajori nostolaitekansi tuossa noin. Painaa toikin se 125 kiloa toi nostolaitekansi. Tarvitsee se vaan tuosta ottaa koukkuun ja roudata tuonne johonkin pois jaloista ja et saa nostettua toi sitten nosturin kanssa tuohon paikalleen. Ja sitten kun ne on paikallaan, niin tuoda sitten taas toi nostolaitekansi tähän näin. Pitäis toikin tuosta toi ehtii tekemään. Tää olisikaan se ehtinyt, mutta tässä on ollut hallis pajas. Yhtä ja toista koneet, missä ikkunoita, kun tää vaatii sitä rälläkkää ja iso rälläkkää. Et kipinää on ilmassa. Mä en oo viittinyt ruveta rälläköittämään. Kun tarvii ottaa sit tähän näin vähän tähän ja tonne. Kohti ovia rälläköittiä, kipinä suihkut, niin ei oo. Ei oo viittinyt ruveta laikkakoneet käyttämään, kun on ikkunallisia vehkeitä. Muuten tarvitsee peittää ja silleen. Klasit, kun kipinä sinkoo kyllä niinku. Sitä sinkoo kyllä niinku aika kauas ja moneen suuntaan loppujen lopuksi. Niin, ettei sä välttämättä itse tajuakaan. Mutta eipä tossa. Mä rupeen tota nyt kokkoomaan. Kokkoomaan tosta noin napautella toi uusi akselistevaa tuon paikalleen ja koittaa saa se läijää ja koukun nokkaa. Ja tänäänpä muuten hain tähän uuden akuun. Se vanha oli nyt. Sitten hain tämmöstä ööliä pari pönkkää. Oli edullisesti. Tiesin mimmosta ööliä, mutta 80-90 GL5. Mutta tosiaan juu. Maanantaina kävin tillaamassa kyselemässä akkua ja sanoin, että joo, että huomenna tiistaina 10 jälkeen joskus on akku Bossin T3. Niin haisen tuossa sitten ehtoon päivällä joskus 4 jälkeen. Samaan kuin tuota öljyäkin hai.
Joo, joo. Ei kai siinä tarvitse ruveta naputtele kilpukoet kassaan. Ja... Saisi sen siitä nippua. Mutta se on kyllä ihan helvetin tiukkaa tavaraa se. Semmoinen hieno metallijauho tuo öljyys, ja kun laskeutuu pohjaan sinne, sinne oikein piettyy, liettyy, niin se on sitkasta tavaraa. Isommat ensin rapsuttelemalla ja sitten jarrukliinerin kanssa pestä loput pois. En tiedä mitä toi toisen puolen portaaliöljy nyt mahtaa näyttää. Olisiko se ehkä hyvä vaihtaa nekin? Ihan vaan varoiksi. Niitä on tuskin vaihdettu sitten joskus, tie koska. Jep, ei mitään, jatketaan. Heip.